Siitä pikkusen suollaan lihaa. Siitäpä olisi tönkkösuolassa lihaa. Antaapa olla vuorokauden verran ainakin. Morjesta. Nyt olisi tarkoitus seinäkuiva lihaa alkaa tekemään sitä aikaa. Ja eilettäin värkkäsin tuommoisen häkiin tuossa, mihin tarkoitus laittaa pihalle roikkumaan. Ainakin 3 viikoksi nyt alakuussa ja katsotaan, että miten se alkaa sitä kuivumaan. En ole ikinä seinäkuivaa tehnyt, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Tuommoisen tosiaan tuli värkättyä. Linnuthan ei ilmeisesti seinäkuivaan mee, mutta noita oravia on tässä jonkun verran, niin jospa tämä enimmät oravat estäisi sitten, että ne ei lähde tuonne häkkiin syömään lihoja, mutta testin kautta. Pistetäänpä tuonne seinään ja ripustellaan lihat sinne noin ollut nyt vuorokauden tönkkösuolassa. Suolaantumassa ja oli ihan napakoita palasia. Eikä siinä pitää vielä laittaa tuollainen kulmarauta, millä se saa tuonne seinään ja tietysti kiinni, niin ei tarvitse sitten millään poppakonstella sitä verkkeellä kiinni. Lähdetäänpä katsomaan. Siinä olisi tönkkösuolassa ollutta kauriilihaa nyt. Kilon palainen kutakuinkin. Tämmönen kokkelu nyt tästä hommasta. Lähdetäänpä ripustamaan, niin päästään ihan siihen tekohommaan. Ei se paljon vaihikko oottelua, mutta siitäpä se lähtee. Se on justis. Justiinsa mitoitettu häkki.
ottaa pienempiä keskelle, niin ne on siinä hyvin. Onneksi niitä pystyy siirtelemään tällä. Tavallaan täälläkin nippu sitten kiinni tuo luukku sitten. Siinäpä nois. Saa nähdä riittääkö 3 viikkoa, pitääkö ne olla pitempäänkin. Pitää vähän kysellä noilta valmistajilta. Miten pitelleet ja saa sitä kommentojakin, jos tietää. Ja mielellään otetaan vastaan neuvoja. Hyvin ne kyllä rupeaa kuivumaan, että on nyt vuorokave kuivanees siinä. Niin aivan pinta kuivaa. Jännäpä nähdään. Varmaan pienenee. Meneekö paljon lihaa? Vai mitä? Olisiko hyvä? Ois.